Minä olen mustavalkoinen, mutta elämässä kaikki ei suinkaan ole. Eli kenties minäkään en ole. Mitä? Tietyissä asioissa pandan henkilökohtaisten vahvuuksien ja heikkouksien kannalta olisi melko kätevää, jos asiat olisivat joko mustia tai valkoisia. Mikä tää on, tää pesepyykki? Onko se joku likapyykki? Onko se joku vertauskuva johonkin? Totta. Mikä? Siis mikään ei ole niin tylsää kuin puhtaiden sukkien lajittelu. Ei se mitään rikospaikkatutkintaa pitäisi olla. Panda on suurien linjojen karhu. Maalaan elämässäni isolla siveltimellä ja katson kauas. Suuret kokonaisuudet ovat minun juttuni ja sillä hyvä. Mitä ihmettä? Wappa Panda Style! Panda Style! Nace mundo! Panda.